laskee mailleen, kun parivaljakko Antti Tirkkonen ja Matti Hämäläinen tulevat haastateltaviksi kantaravintolaansa Kuopion keskustassa. Yhteiselämä on tälle härkäparille tullut tutuksi yhteisen asunnon myötä. Tämä roolien selvyys näkyy niin kentällä kuin sen ulkopuolellakin. Antti tunnetaan yleisesti kovista otteistaan, kun taas Matti on individualisti taiteilija. Matista ihmisenä kertoo paljon hänen monipuolinen roolitus veikkojen parissa. Mies pelaa niin hyökkään kuin puolustajankin roolissa ja onpa hänet nähty myös rullakiekkojaoston päävalmentajana. Lisäksi Rapeo Veikkojen yksin oikeutettu musiikkivastaava. Mistä juontaa tämä sopeutumiskykyisi näinkin useaan Veikko-rooliin? Jaa, tässä on varmaan vanhemmilla häpittelissä. Varmaan se jotenkin kasvatuksesta on lähtenyt. Ei se kummemmin osaa tähän vastata paremmin ainakaan. Että varmaan vanhemmilla ja sukulaisilla ja tälleen. Sinua on monen otteeseen tituleerattu Veikkojen DJ:ksi. Mistä moinen ja kuinka kuvaisit Veikkojen yleistä musiikkimakua? Sanotaan, että en tiedä mistä, ehkä se on itse äänestänyt tämän koko homman tähän. Sitä varmaan yleisesti äänestetty, mutta itse minä lähinnä tommosen mandaattipaikat itselleni ottanut siihen, että on Veikkojen DJ ja kukaan ei koske mun mankkaita. Let me tell you a story to chill the bones out of there. Kadulla kävellessään Veikkojen Nestori herättää kunnioitusta viikinkimäisellä ulkomuodollaan ja kentällä hän herättää kauhua härkämäisellä pelityylillään. Siviilissä mies on kuitenkin rento ja lupsakka logistiikan asiantuntija. Veikkojen keskuudessa sinut tunnetaan nimellä Eko. Papereissa lukee kuitenkin Antti Tirkkonen. Mikä tarina tähän liittyy? Joo, se taitaa olla tuosta muutaman vuoden takaa tuolta pukukopista sellainen juttu, että mulla oli tapana vissiin aika isolla alalla pitää tavaroita ja joku sitten totesi siinä, että mitenkä tällä ei mahduta olemaan tällä pukukopissa, kun on näin paljon yhden miehen tavaroita hujaa hajan ja sitten siihen joku sanoi, että se on tuo Tirkkosen Eko on niin iso, että se vie niin paljon tilaa pukukopista ja sittenhän joku kysyi sieltä, että kuka se on se Tirkkos Eko ja siitähän se tuli. Olet kotoisin Tuusniemeltä. Miten Tuusniemi näkyy sinussa ja miten sinä Tuusniemellä? Tuusniemi näkyy minussa varmaan semmoisena peräänantamattomuutena ja semmoisena voittavan tottumuna henkilönä. Myös katkeruuttakin aiheuttanut jossakin veikoissa, mutta ei siitä sen enempää. Tuusniemi se näkyy minussa. Vai oliko se toisinpäin? Mitenkin sä näet Tuusniemi? No siellä varmaan tänä päivänä Veikkoja Tuusniemi. Sitten yhteishaastatteluosa. Mikä soitin Matti olisi ja miksi? Antti. Varmaan tuo mandoliini. Sen verran kovaa soittelemaan, että kesälomilla näitä mandoliinipiuloja. Varmaankin mandoliini. Mikä soitin Antti olisi? Matti. Jaa. Ja nääkin pitää tähän sanoa, että olisiko se vanhan puolinen basso. Sen verran matala ja mutta semmonen pehmeä savi. Missä Antti on Veikkojen paras? Missähän se olisi? Kyllä nää se olisi varmaan kulmamyyryämissä.
Missä Matti on Veikkojen paras? Kyllä se menee tuolle taktiselle puolelle varmasti. Niin pelintekijänä. Omasta päästä vastustajan maalivahdista. Yhteinen tervehdys faneille ja ihailijoille. Torilla. Avataan.